koska se oli niin, niin kuin, järkyttävää. Niin kuin, siis... Koko Suomi-tube oli ylipäätään niin kovassa nosteessa, eli joku 2016. Parasta tubettamisessa on se, kun saa itsensä esille sitten sillä. Voi päättää, milloin tekee duunia. Voi tehdä just silloin, kun haluaa, ja just sellaista, kun haluaa, ja kenenkään haluaa. Tietynlainen vappaus tehdä sinne. Ihan niin kuin itse haluaa tehdä sitä just semmoisen oman näköisen sitä kanavasta. Kuka on ohjailemassa siellä, se on niin siisti. Saa tehdä videoita, sellaisia kuin itse haluaa. Voisi vaan tiivistää niin, että se kommenttiboksi on parasta. Ehkä ylipäätänsä semmoinen itsensä ilmaisu. Pääsee lukemaan, mitä ihmiset on mieltä siitä, mitä sä oot saanut aikaan tänään. Se on varmasti niin kuin isoin syy sille, miksi YouTube on kasvanut niin isoksi kuin se on.